Moi! Tässä videossa mä näytän teille, miten tämmönen virkattu kori tehdään itse. Se on tosi helppoa, eikä vaadi vuosien harjoittelua. Se mitä sä tarvitset siihen koriin on tämmöistä harmaata matonkudetta ja sitten samanlaista mustana ja sitten viimeisenä kympin puikko. Tervetuloa mukaan harjoittelemaan! Nyt me aloitetaan tekemään tätä koria. Mulla on tässä tämmöistä matonkudetta. Sitten mulla on kympin puikko. Sen takia, että on aika paksu tää kude. Tässä on langan pääty. Sitten mä laitan tästä sormet näin. Ristin tän tänne päälle, tän loppupään. Ja nappaan tästä pitkästä pätkästä ja vedän sen luupin läpi ja kiristän. Nyt tähän tuli tämmönen solmu. Sitten solmusta läpi puikko. Ja sitten ruvetaan tekemään niitä ketjusilmukoita nyt tähän. Eli nyt tehdään puikon päälle, tai virkun koukun päälle, vedetään läpi. 1, 2, 3 ja 4. Sitten mä otan tästä tämän ihan aloitussilmukan tekokohdan. Vähän löystän sitä näin. Laitan ton koukun läpi sieltä. Sitten se näyttää tältä. Ja sitten mä vedän tämän, tai laitan tämän koukun päälle tämän nyörin ja vedän sen näiden molempien läpi. Eli se aloitussilmukan ja tämän viimeisen silmukan. Noin. Sitten mulla on tämmönen rinkula tässä. Eli kun täällä on tässä tämän työn keskellä tämmönen reikä, mä laitan tämän puikon tästä läpi, sitten haen tätä nyöriä, tuun takas tänne päälle, se näyttää tältä, nostan koukun päälle, lisää tätä nyöriä ja vedän molempien läpi, 1, noin. Ja samalla mulla on tää alla tää pikku pätkä, aloituspätkä, niin se menee piiloon. Sitten tehdään uudelleen sama. Reiästä läpi, koukulle nyöriä. Sitten nostetaan tänne koukun päälle nyöriä. 1 läpi, toinen läpi. Nyt mulla on 2 silmukkaa tullut tähän. 1, 2. Nyt pitäisi olla 8, tarkistaa vielä. Y, K, K, N, V, Q, 7, 8. Sitten me lähdetään tekemään sitä varsinaista kerrosta. Eli nyt me tehdään 2, tällä ensimmäisellä kerroksella 2 jokaiseen silmukkaan. Eli me vedän täältä niin näiden läpi tämän koukun. Sitten teen ihan samalla lailla kuin äsken. Aikanaan pakka tää työ. Vedän näin. 1. Ja sitten aivan samaan reikään menen vielä uudestaan läpi ja teen toisen silmukan siihen. Eli nyt me ollaan tehty yhteen tämmöiseen silmukkaan 2. Ja sama jatkuu tänne. Näitä kutsutaan kiinteiksi silmukoiksi. Tänään niin 2 kiinteitä silmukkaa. Tohon. Noniin. Nyt me on tehty tää tavallaan ensimmäinen lisäysrivi tähän. Eli tehtiin ensimmäiseen 1, toiseen 2. Sitä jatketaan koko tämän kierroksen läpi. Eli lisätään aina 1 ja seuraavaan 2. Noin. Samalla lailla jatkaa koko tämän rundin läpi. No niin, eli äsken me tehtiin kierros niin, että me tehtiin 1 kiinteä silmukka ja sen jälkeen 2 kiinteää silmukkaa yhteen. Joka kierroksella me tullaan lisäämään tätä niin, että tulee aina 1 lisää kiinteä silmukka niiden tuplien väliin. Eli nyt tehdään 2 kiinteää silmukkaa ja sitten 2 kiinteää silmukkaa yhteen. Eli 2 ja 3 tulee se tupla. Sitten seuraava kierros, kun sä teet sen jälkeen, niin sittenhän sä teet 3 kiinteää silmukkaa ja 4. sen tupla kiinteä silmukan. Eli tavallaan aina siihen tulee 1 lisää väliin. Eli tällä samalla tavalla jatkat koko rundin.
Sitten sä voit jatkaa, tai sun kuuluukin jatkaa tätä samalla tavalla, tätä rundin tekemistä aina siihen lisäten yhden kiinteän silmukan väliin. Eli jos meillä on nyt 2 kiinteää silmukkaa, kolmanteen lisätään 2. Seuraavalla rundilla tehdään 3 kiinteää silmukkaa ja sitten 4. lisätään 2. Siihen saakka, kunnes se halkaisija tästä on tarpeeksi suuri sun tavoitteisiin. No niin, eli nyt me ollaan saatu tehtyä tää korin pohja. Ja tätähän tietenkin voi tehdä niin pitkään, kunnes se on mieluisen kokoinen. Sitten aletaan, tämähän on tää nurjapuoli, joka tulee sinne korin sisälle. Ja sitten tää on se, mikä näkyy sieltä pohjalta. Niin tätä voi tehdä monella eri tavalla, mutta mä näytän yhden niistä. Eli sitten tähän saakka tehdään ihan normaalisti. Sitten ruvetaan nostamaan tästä, normaalistihan me laitettaisiin tänne väliin tää virkkukoukku. Mutta nyt me laitetaan se tähän ensimmäiseen ja sitten poimitaan täältä takaa, kun täällä menee tämmöisiä poikittaislankoja. Niin sieltä poimitaan, sitten siinä näkyy, että on 3 koukulla. Vedetään kerran läpi ja sitten toisen kerran läpi. Voi tehdä aika tiukan tästä, niin sitten se rupeaa nousemaan tonne ylös. Eli vielä kerran mä näytän tästä. Ja sitten täältä takalta. Se vaatii, että vähän auttaa kädellä. Sitten vedetään läpi. Ja sitten tehdään vielä kerran noin. Eli nyt tää rupeaa nousemaan tästä tää. Tehdään koko tämän halkaisijan verran tätä samaa, kunnes tullaan uudelleen tähän kohtaan. Nyt me ollaan virkattu tää kerran ympäri tää alaosa. Niin, että me päästään tekemään tätä korkeata reunaa tästä korista. Nyt mä oon tullut tähän kohtaan, missä mä aloitin sen reunan tekemisen. Ja nyt mä rupean tekemään ihan normaalisti, kuten tässäkin, samalla lailla pyörittämään ympäri tätä. Eli tästä läpi. Ja noin. Sitten mä ajattelin, että mä laitan tässä niinku 2 eri väriä, niin seuraavaksi mä näytän teille, että miten se väri vaihdetaan. Eli nyt mä oon tehnyt 2 riviä tätä korin reunaa. Ja mä haluaisin näyttää teille, miten tästä lähdetään vaihtamaan tätä väriä, kun mä haluaisin tehdä tähän niinku musta-harmaa yhdistelmä. Eli ensimmäinen silmukka tältä kerrokselta aloitetaan ihan normaalisti, vedetään tää harmaa lanka läpi täältä. Sitten otetaan tätä mustaa lankaa tästä vierestä, pistetään se tähän koukun päälle ja vedetään läpi näiden molempien. Noin. Kiristetään tuo takaa tuo harmaa ja sitten se mustan tää irtohäntä pidetään tiukkana. Sitten lähdetään ihan normaalisti jatkaa tällä mustalla langalla ihan samalla lailla kuin äskenkin. Näin. Sitten se lähtee nätisti tulee siitä. Ei tule mitään kummallisia pätkiä. Ja tätä tehdään samalla lailla ja aina kun haluaa vaihtaa harmaaseen, niin samalla lailla tehdään. Eli toistetaan tavallaan sitä samaa keinoa. Nyt me ollaan päästykin tässä työssä aika pitkälle, eli tehdään ihan loppuriviä tänne, tämmönen vähän niin kuin huolittelurivi. Eli mä oon nyt tästä tehnyt 2 riviä harmaata, 6 riviä mustaa, 2 harmaata, 3 mustaa, 2 harmaata, 1 musta ja sen jälkeen 1 harmaa rivi. Ja nyt mä alan tekemään tämmöistä piilosilmukoista koostuvaa huolittelua, joka näyttää tältä. Ja tavallaan se siistii sen loppuilmeen tästä korista. Mutta eli se piilosilmukka on niinku todella yksinkertainen. Mennään täältä läpi ja sitten käydään hakemassa tää lanka ja vedetään suoraan tän läpi. Sitten tulee tähän päälle tämmönen. Eli ihan vaan haetaan lanka ja vedetään heti läpi. Se on näin helppoa. Tätä tehdään koko kierroksen verran ja sitten voi päätellä langan, niin sitten se kori on valmis. No niin, nyt tää kori on valmis. Tästä tuli ihanan näköinen. Ensi kerralla mä näytän, miten tehdään semmonen kori, missä on kahvat. Tosi kiva, että katsoitte mun videon ja toivottavasti tästä oli hyötyä teille. Moikka!